on lääketieteellisesti todistetusti ollut vähän aneemista menoa viime aikoina mun blogissa, mutta ei sen yhtä aneemista kuin nettimeemi maailmassa. Sanotaan näin, että jos tämmönen veren vähyys aikaan saa tiettyä väsymystä, niin ei aikaan saa yhtä paljon väsymystä kuin se, että mistä saatetaan nostaa joku tämmönen internetin suurin kysymys. Kyllä, olen tässä kevyesti ottamassa kantaa tähän miesvastaan vastaan karhu meemeilyyn. Internetissä, jossa on muodikasta ja joskus ihan hauskaakin pahastua tiesmistä asioista, on pahastuttu tiesmistä asioista. Aiheeksi on noussut miesvastaan karhu meemi. Ja tämä ei ole se, minkä minä ensin sen luulin olevan. Ensimmäiset 15 sekuntia. Eli sen meemin siitä, että kuinka monta prosenttia miehistä luulee pärjäävänsä karhulle kaksintaistelussa. Vaan tässä on kysymyksessä tämmöinen ajatuskoe, jossa naiset valitsevat, että olisivatko he samassa tilassa karhun vai miehen kanssa. Ja tämä on sitten tietenkin suututtanut hyvin monia, varsinkin tällaisia vähän inselin tyyppisiä ihmisiä siitä, että eihän tämä olisi mikään keskustelu, jos ne naiset kovinkin usein valitsisivat sen miehen mieluummin kuin sen karhun, karhun suosiosta. On tullut hyvin suuri tämmöinen talking point. Ja tämä on tietenkin semmoinen, että partikulaarilla tasolla tähän ottaminen osaa. Minulta on vähän tyhmää sen takia, että mä oikeastaan tiedän, että mitä sanoa tähän sen takia, että no mä tavallaan kuulun yhtenä osa kokonaisuutena siihen toiseen valittavaan osapuoleen, ja tästä voi tulla tällaisia ironisia sävyjä. Tosin muistutan, että jos asiaa lähestys kulttuurisfilosofisesti, niin Jumala on tainnut sanoa oman kantansa tähän karhu vai ihmiskysymykseen ja jopa Jumala valitsisi karhun. <tuhun> <tuhun> Mutta mä löysin tähän muutaman tällaisen pienen näkökulman, josta haluan vähän vääntää. Ensimmäinen on se, että tähän on turvallisuuspuolen tämmöinen meemi ja Tämä iskee tavallaan tosi lujaa ja mä en yhtään ihmettele, että arvokonservatiivit suuttuu sen takia, että tällainen meemeily on tosi toimiva. Me ollaan nimittäin nähty, on paljon tämmöisiä, sanotaanko etenkin arvokonservatiivien ja gopien puolella tämmöisiä meemejä ja jopa poliittisia ilmiöitä, jossa ideana on nimenomaan se, että naiset kertovat, että he kokevat uhkaa. Ja tässä tapauksessa se tavallaan iskee suoraan tähän diskurssiin hyvin voimakkaasti. Ja tämä on mielenkiintoinen, koska jollain tasolla me voidaan nähdä, että tämä on ymmärretty. Mä olen törmännyt aika moneenkin semmoiseen meemiin, missä se näkökulma on nimenomaan semmoinen, että tämä karhu vastaa miestilanne halutaan vääntää transkysymykseksi, jos sitä ajatellaan, että esimerkiksi transnaiset on miehiä, ja sitten kun transnaiset menee vessaan, niin sitten siitä tulee ongelmaa ja näin edespäin. Mikä luonnollisesti kertoo siitä, että miten nämä ihmiset määrittelevät sen miehen, ja miten sitten tosi monet niistä naisista, jotka valitsee sen karhun mieluummin, niin ne todennäköisesti myös määrittelee sen miehen vähän eri tavalla. Et ei, nämä miehet eivät ole siinä joukossa, koska määritelmällisesti nämä toiset ihmiset eivät määrittele näitä miesten joukkoon sen takia, että katsovat asiaa gender, eivätkä seks-näkökulmasta. Mutta karkeasti mä näen, että tässä on tämmöinen haaste. Ja tämä haaste on vähän siinä, että jos me otetaan ihminen, ja sitten kysytään, että minkä se kokee uhkaavaksi, hain vai lehmän. Niin me ymmärretään, että tosi moni valitsee hain siksi, että hait on vaarallisia. Mutta sitten samanaikaisesti lehmät tappaa paljon enemmän. Ja sitten me muistetaan, että minkä takia lehmät tappaa enemmän. No sen takia, että ne pyörii enemmän ihmisten kanssa yhteydessä. Ja tavallaan se valitsetko se hain vai lehmän. Niin me, me rajataan tätä tosi ovelalla tavalla tavallaan tämä kysymys- ja vastauskonteksti. Ja se, että miten sä sen kontekstoit siellä sun pään sisällä, niin se on aika mielenkiintoinen. Ja tämä oikeasti herättää mielenkiintoisia kysymyksiä siitä, että kun me valitaan se, sanotaanko, mies tai sitten me valitaan se karhu. Enkä nyt puhu karhumiehistä, vaan nimenomaan karhuista. Niin meillä tulee tavallaan se, että me tiedetään, että, että tämmöinen Samaan koppiin joutuminen karhun kanssa on todennäköisesti vaarallisempaa kuin koppiin joutuminen miehen kanssa. Mutta samanaikaisesti me tiedetään tosiaan, että naiset omassa arjessa ja omassa elämässä kokee oikeasti enemmän uhkaa miehistä kuin karhuista. Joten jos ne niin kuin abstraktisti joutuu valitsemaan, että otetaanko karhu vai mies, niin siinä on lokaatiot ja etäisyydet ja kaikki muut. Ja sitten, niin kuin, Mä ja tämä tällainen turvallisuusnäkökulma, niin se on aika voimakas tässä meemissä, mutta mä näen, että tässä on vähän enemmänkin. Tämä enempi, tietenkin osittain on semmoinen, että reagointiin voimakkuus tähän meemiin on jotenkin tosi voimakas. Ja se kertoo siitä, että tämä jotenkin hyvin syvällisesti loukkaa tosi monien egoa. Ja mä rupean miettimään, että miten tämä tavallaan menee, niin se osittain johtuu just siitä, mikä mulle ensimmäisenä tuli. Voinko minä edes ottaa osaa tähän peliin ollen edes karhujen valitsijoiden puolella, koska itse kuulun miehiin. Mutta sitten mä muistan, että et minä olen partikulaari ja sitten samoin se joku mies, joka siinä toisessa puolessa on, niin sekin on partikulaari. Ja me valitaan kuitenkin kokonaisuuksia. Ja tässä me päästään siihen normaaliin persukeskusteluun. En minä väitä mitään kaikista maahanmuuttajista, minä puhun vain yli- ja aliedustuksista rikostilastoissa. Jaada, jaada, jaada. Ja tavallaan me ymmärretään, että tässä on tämmöinen loukattu miesego, joka ei kestä häviämistä tai kieltäytymistä tai eitä naiselta edes ajatuskokeessa. Ja sen takia tämä tavallaan menee pidemmälle kuin siihen, että naiset vastaa väärin eikä ymmärrä mitään turvallisuudesta, vaan se menee just siihen, että et vaikka näin onkin, niin miksi sä, miksi sä reagoit siihen niin voimakkaasti? Koska se iskee sun mies-egoon. Ja osassa se mies-ego menee aika pitkälle. No on jopa silleen, että mä oon nähnyt meemejä, missä karhu maulaa naista ja sitten siitä ohi kävelee munnen mies, joka sitten selittää siitä, että niin, niin, mutta sä mieluummin sen karhun kuin sen miehen. Ihan niin kuin se mies voisi voittaa sen karhun. It's never gonna happen! Se keskustelu ei missään tilanteessa ole ollut se, että se mies pelastaa sen naisen siltä karhulta. Koska niin kuin itse, se on obvious kaikille pui, muille paitsi miehille itselleen. Koska kaikki me tiedetään, että ei normaali keskivertoinen mies päihitä karhu taistelussa. mutta suuri osa miehistä miettii vähintään kolme sekuntia. Jopa mä mietin varmaan viisi sekuntia, että et miten minä voittaisin karhun. Me kaikki tiedetään, miten se menee mies vastaan karhu. Että vaikka se olisin minä, niin sen viiden sekunnin niin vakavan miettimisen jälkeen ego on nieltävä the fucking bear will eat you. You are not going to save the moment, you know? Ja tämä on tämmöinen asia. Tämä on vähän surullista, koska tavallaan meillä opetetaan sinänsä ihan hyvä asia, että olkaa hyödyksi kanssa ihmisille ja kaikkea muuta. Se on ihan kannustettava arvo. Sitten sit tehdään semmonen joku outo semmonen matsomiesvelvollisuus ja sitten se menee, se saa vähän sairauspiirteitä. Se on sama juttu kuin se, että on ihan hyvä. Mun polven miehille ja pojille ja muille, niin on opetettu se, että älä ole vaivaksi muille. Ja se pakottaa jonkin asteeseen tällaisen vähintään pinnalliseen rituaalistettuun huomaavaisuuteen, joka tulee siitä, että, että, että älä rasita muita. On sitä sen näkyy siinä, ei puhuta tunteista, koska se koetaan raskaaksi ja työksi, että sille toiselle annetaan emotionaalista työtä. Ja sitten on tietysti niin mun kaltaiset ihmiset, jotka puhuu aika avoimesti näistä asioista, niin on se helvetin rasittavaa. I know it. Ja tavallaan tässä on semmoinen, siinä on, siinä on puolia ja puolia, ja se meidän tällainen miehekkyyskulttuuri jotenkin niin kuin korostuu siinä, että, että miehet niin kuin ajattelee, että ne puolustaa niitä naisia siinä jossain ideaalissa. Ja sitten ne vähän loukkaantuu siitä, että naiset ei koe oloaan turvallisiksi miesten kanssa, ja sit ne ajattelee, että naisissa on vika, ja tämä on hirveän mielenkiintoinen ottaa, koska meillä on ollut tosi paljon kaikkea tällaista pelkopsykologiaa. Ja nimenomaan se, että machomies pelkää maahanmuuttajia. Ja jos naiset pel kertovat, että ne pelkäävät transnaisia vessoissa, niin tämä huoli pitää ottaa todessa. Ja nyt tavallaan nämä kaikki pelkonarraatiot, isketään niitä vastaan hyvin samanlaisella tavalla kuin mitä meillä on ollut näitä kaikki tällaisia koirapillikoirameenä, ja missä siis natsit levittää tällaista roturealismia koiraroduilla. Tämä on tällainen ihan kokonainen skene, älkää, älkää miettikö, älkää kää, niin kuin ajatelko, että miksi mä tiedän tämän, koska mä seuraan niitä paskiaisi. Niin me me niin kuin nähdään tavallaan, että siinä on aina isketty se, että noi on vaarallisia ja noi on pelottavia ja näin. Ja se on niin iskostunut siihen, että siinä on tavallaan tällainen poliittinen suoraan tällaiseen niin kuin, poliittiseen viestintään iskevä tämmöinen syvä kiila, jonka ytimessä on just se miesego. Ja sitten me ollaan, meillä on totuttu siihen, että meidän pitää kuunnella tätä hirveän vakavasti. Ja sitten sä tavallaan pystykset on opetettu siihen, niin sä et voi vaan antaa sen olla, että ihmiset on väärässä jossain typerässä asiassa, vaan sun täytyy loukkaantua siitä syvästi. Mutta se ei tietysti ole kaikki. Ja se lähtee avautumaan tavallaan jo siitä, että jos me otetaan näitä vastaesimerkkejä, missä nainen mukamas mieluummin valitsee semmoisen raatelevan karhun kuin semmoisen ystävällisen, tavallisen miehen, mikä on niin kuin laitettu siihen malliksi. Mutta tämähän ei ole se, mitä valitaan. Eli se valinta ei ole, että valitaanko se ystävällinen kilttimies vai valitaanko se karhu, vaan se valinta on nimenomaan siinä, että otatko sä miehen vai otatko sä karhun. Ja kun me mietitään tosi monien naisten elämää, niin jopa Suomesta tämä vornaskohu on opettanut sen, että evoluutiopsykologialla selitetään, että miten se nuori nainen on seksikäs. Mutta missään mä en ole nähnyt sitä, että nämä evoluutiopsykologit olisi ihan helvetin tiiviisti kertoneet ja todistaneet niin tieteellä, että minkä takia tämmöinen isoisä ikäinen setä olisi jotenkin erityisen haluttava ja viehättävä. Ne voi puhua jostain omaisuudesta ja kaikesta muusta, mutta eihän se osu siihen, että tuu Se Vornanen on mikään semmoinen bling-bling-mies, joka kulkee ympärinsä bling-bling-rahoissa ja tuottaa tällaista niin kuin, taloudellista hyvinvointia. Ja se ei ole mikään Sager materiaalia Me kaikki tiedetään se. Ja jotenkin se on niin kuin hauskaakin, että meillä on löytynyt näitä selittäjiä siitä, että miksi tällainen naisten kohtelu on ok. Ja me aletaan hyvin nopeasti itse asiassa pääsee siihen, että Hirveän paljon törmäsin tässä keskusteluyhteydessä siihen, miten ne naiset on tosi tyhmiä. Ja sitten siinä aina oli vähän sellainen fiivi, että sä et voi jättää mainitsematta sitä, että miten nykyaikana tämä inseli ja tällainen arvokonservatiivinen maahanmuuttovastainen kulttuuri niin on haasteissa naisten kanssa, sanotaan näin. Ja nämä haasteet saa joskus aikaan sitä, että tyypit ihan oikeasti jakaa saa meemejä missä ne vaan niin kun jakaa sitä, että, että, karhu maulaa ihmisiä. Siis, tämä meemin, tämän sivutuotanto, niin se on semmoista, että sitä ei voi, mä en voi antaa teille mitään esimerkkejä siitä pahimmasta materiaalista. Se pahin materiaali on live-kuvattuja videoita siitä, kun karhu maulaa ihmisiä. Ja sitten siellä on kuvauksia siitä, että miten karhut maulaa ihmisiä. Ja sitten tavallaan se, koko se juttu on tavallaan se, että niihin on monesti yhdistetty se semmoinen, että se se nainen kohtaa sen. Me aletaan tässä vaiheessa lähestymään sitä, Suomessa on ollut näitä kohuja, missä tästä erinäköiset kämmyskeneläiset on ihastelleet siitä, että miten ulkomaalaiset pahat miehet kahlitsee tiettyjä vasemmistolaisia poliitikkoja pattereihin ja tekee niillä kaikkea tämmöistä väkivaltasysteemiä. Just nämä tällaiset fantasiat, mitä Jussi halla ok ihan niin kuin normaali keskustelussa kanavilla, joita hän pitää edelleen relevantteina liittää kaikkiin mainoksiinsa aina, että katsokaa näitä. Että kun haluatte minusta tietoa, niin tässä on, tässä on tavallaan mun kotisivut ja skripta ja, skripta ja luettua skripta minä linkkaan en bioon vaan skriptaan ja niin edespäin. Niin sieltä löytyy sitä materiaalia siitä, että minkä näköisiä kohtaloita hän toivoo, koska se on opettavaista. sitten sä tajuat, minkä takia ne naiset saattaa mahdollisesti kenties hallita sen karhun ennemmin, koska näin miehillä on oikeasti selvästi jo hyvin väkivaltainen ja rikas väkivaltafantasia elämä. Ja ne niinku rehentelee, I win, kun mulla on tää karhunmaulauskuva, mihin on yhdistetty fantasia väkivallasta naisia kohtaan. Yeah, you're fucking winning, yeah, ihan varmaan. Tää on, tosi voittaja, tää, tää, on niinku... No! Is, nää, nää tuo, niin kuin, nää todistaa niitä kaikki feministejen iskulauseita parhaat todisteet siitä, miksi feminismiä tarvitaan, niin löytyy monesti feministikriittisiltä sivustoilta ja niiltä sivustoilta, jotka kommentoi feministejä alle, kun ne feministit sanoo jotain väkivaltamiehistä ja muusta tämmöisestä. Yeah. Ja sitten se viimeinen asia, mistä mä haluan tässä vähän puhua, niin on sitten se, että kun me mietään sitä, että karhumaulaa, karhumaulaa ja karhumaulaa, niin se on aina vaan se, että, että mitä karhut on tehnyt jossain. Mutta jossain syystä näihin samoihin juttuihin ei koskaan laiteta sitten sitä vastaesimerkkiä sillä lailla, että et, et se olisi jotenkin niinku verrannollinen. Et kaikki karhuthan ei maulaa, mutta osa karhuista maulaa. Et osa karhuista vaan kulkee metsässä ja kun ne törmää ihmisiä, ne juoksee pakoon. Se on aika yleistä, että karhut saattaa nostaa seisomaan ja huutaa ja sitten ne juoksee pakoon. Ne tekee sitä joskus. Mutta ainoastaan ne maulaavat karhut lasketaan. Mutta sitten tähän vastaan esimerkiksi sanotaan se on joku kilttimies, eikä sitten koskaan mitään Ned Sitten me ruvetaan miettimään, että mitä se mies voi tehdä. Se mies voi tehdä kaikkea muutakin kuin maulata. Siis saattaa olla taskussa joku pistooli, jolla se ampuu. Tai ei, ei, ei siis, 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 mehän ollaan päästy nyt siihen, että siis aseet eivät ammu ihmisiä, aseet ö, pelastavat ihmisten henkiä, aseiden piiput osoittavat, mutta, mutta Bornonen ei uhkaa, aseet ei mä en ole ihan täysin perillä, että miten tämä logiikka menee tässä, mutta it's funny, I think. Koska jos aseet ei tapa ihmisiä vai ihmiset tappaa ihmisiä, niin, niin Vornanen on se ongelma. Mutta sitten samanaikaisesti tässä pitkin tätä kohua, niin, niin Vornanen luvallisella aseella ja ainoastaan hänen aseensa osoittaa ja näin edespäin, sitä vastuuta halutaan siirtää sillä aseelle jotenkin hyvin erityisesti. It's strange. Mutta tämä osuu tähän jutun ytimeen tavallaan, koska me tiedetään, että, että karhu ei missään vaiheessa lataa taskustaa jotain niin kuin pistoolia tai karhu ei voi laittaa sun päähän laatikkoa ja pitää sua orjana kellarissa kuukaustolkun. Tässä puhutaan muustakin kuin todennäköisyyksistä. Tässä puhutaan hyvinkin laajasta kirjosta erinäköisiä asioita ja siitä, että mitä sä valitset yli toisen. Ja tässä mä saattaisin mennä jopa niin pitkälle, että ehkä tosi moni tämmöinen insel tai joku muu, niin saattaisi ymmärtää, mitä tällaiset valitsetko A vai B jutut niin kuin tarkoittaa laajemminkin. Sitä kautta, että jos mulle antaa vaihtoehdoksi, että menenkö minä mieluummin karhun kanssa häkkiin Korkeasaaressa, vai kuuntelenko minä uskovaisten julistusta, jossa on mukana joku epäonnistunut versio Paskalivaasta. Kumman minä valitsen mieluummin, joku voi sanoa, että paska riskiarvio, jos mä valitsen mieluummin sen karhun. Mutta nämä ihmiset ei ymmärrä, miten paljon mua iljettää se, että mä joudun kuuntelemaan taas yhden kerran paskalin vaakaa tai siitä jotain huonoa versiota. It's horrifying. Ja tämä tavallaan tämä viesti saattaa olla se, että se semmoinen joka viikon loppuinen lähentelyyritys, jota pidetään täysin oikeutettuna, on niin ärsyttävää pitemmän päälle, Että sä otat mieluummin sen karhun, kun taas kerran sen yhden setämiehen, miehen. Käyt sä usein täällä. Tämä on ehkä se pointti, mikä teidän kannattaisi ottaa. Kun naiset valitsee konsepteista, älä ota itseäsi, siis sä olet partikulaari. Kuuntele, mitä, mitä ne oikeasti niin rummuttaa siellä takana. Mutta samanaikaisesti, jos joku vaan sanoo, että tämä tilanne aikaan saa minulle uhkan kokemuksia tai tunteita, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että no niin nyt tämmöiset transnaiset on ihan hirveä tämmöinen väkivallan uhka muille ihmisille, jos ne käy vessassa niiden kokemaan sukupuolen mukaan. Et ehkä meidän pitäisi tuomita rikolliset sen mukaan, mitä ne tekee, eikä sitä kautta, että Mua pelottaa, kun se edustaa jotain. Ajatuksia, ajatuksia. En tiedä.